Tero Karinti, morjesta. Me ei olekaan nyt muutama viikko itse asiassa nähtykään. Tässä on tämmöinen eroahdistus ollut menossa. Mitä kuuluu? No kiitos. Mukava nähdä tosiaan pitkästä aikaa kausipäätöksiä, niin sitten otettiin tämmöinen niinku sopiva niinku välimatka hetkessä. Joo, ei mitään. Hei, totta kai ihan sinänsä hyvä kuuluu, että kauden jälkeen vähän sairastelu on ollut ilmassa niin kuin tässä aika monellakin suomalaisella, mutta saadaan puhallettua kausi ulos, niin stressi laukeaa niin sanotusti, niin niissä merkeissä on menty, nyt taas hengissä. Niinhän se menee, ja itse kullakin tässä on ollut kaikennäköistä pientä, mutta kyllä. Aika raju rutistus oli tuohon loppuun, joka tapauksessa. Oli joo. Paineet oli. Miten kovat niin kuin sulla ihan oikeasti oli paineet? No mä sanoin silloin ennen klubimatsia, mä muistan silloin Ylen podcastin toimittaja kysyi, että onko kauhean paine. Mä sanoin, että mun on tosi levollinen olo, että en tiedä mistä johtuu. Ja oli oikeastikin, että mulla oli sitä, mitä pidemmälle mentiin, niin oli tosi levollinen olo. Sanotaanko, että sitten olisi varmaan ollut niin kuin nitropurkille tarvetta, jos se olisi ratkaisu mennyt siihen honkamatsiin. Mutta sitä ennen oli tosi levollinen olo. Mä tiesin, että jätkät hoitaa. Tuossa oli joku semmoinen makea elokuvatarinan tuntu, että näin tämän kuuluu mennä. Niin mutta totta kai siis kyllähän paineet sillä tavalla niin kuin tuntui, että kun tajuttiin, että hei, me oikeasti voidaan klaarata tämä niin kuin jo eka vuonna, niin alkoi sitä odottaa, että älkää nyt vaan jätkät mokatko tätä, mutta loppu hyvin kaikki hyvin. Viittasit tuohon podcastiin, niin joo. Yle Areenalla pudotuspelipodcast oli ihan huikea, ajelin tosi itse Ruotsista kotiin päin tuossa, niin kuuntelin koko setin sukkana ja siis oikeasti mun mielestä niin totta kai siinä oli niin paljon omia niin kuin, että oli lähellä, mutta todella hyvin toteutettu ja tarina oli niin kuin sanoit, että tarina ei voisi olla parempi. Joo, täytyy sanoa J.V. Salmisille ja kumppaneille, ketä toteutti tuon podcastin, annettiin heille totta kai vapaat kädet, journalistiset oikeudet, ei rajoitettu mitenkään. Mä tykkäsin, itse ollaan tietenkin puolueellista sanomaan, mutta täytyy sanoa, että tosi hyvin tehty, sopivan kriittinen, juuri niin kuin ulkopuolinen katsoo asiaa ja puhuu asiat niin kuin näkee ulkopuolelta. Ja totta kai suuri kiitos myöskin kaikille, jotka siellä oli antamassa ääntä, Juha Tuuna ja kumppanit niin kuin ulkopuolelta. Niin kyse se oli, mitä pidemmälle sitä kuunteli podcastia loppuun saakka, niin kyllä se mahtava tarina niin kuin oikeasti tuli läpi. Oh. Ja erityisen hienoa, mä haluan nostaa esille sen, että siellä pääsi niin kuin tosi arvokasta työtä taustalla tekeviä henkilöitä, kuten vaikka meidän huoltaja Jussi pääsi isoon rooliin. Että sitä ei niin kuin moni ihminen näe, kuinka valtavan duunin siellä taustalla moni niin kuin vapaaehtoinen ja muu tekee. Se on totta. Et kyllä mullakin kuuntelin ja vedet silmissä loppuvaiheessa sitä jo kuuntelin, mutta todellakin iso kiitos tekijälle. Huikea homma ja tarina. Tarina saatiin siihen vielä, niin kuin draamakaari oli jotenkin ihan täydellinen. Ja Juha Tuunalle kanssa terveiset. Että kyllä. Mukava kaveri, mutta aika negatiivinen. Ei vaan, mutta kyllä. Oli, niin kuin hän itsekin tuossa Twitterissä naureskeli vähän, että mutta asiaa puhuit, paljon puhuit asiaa. Kyllä Juha, täytyy sanoa iso kiitokset, että niin kuin mä laitoinkin Twitterissä, että tuli ihan siellä lopussa entään vähän positiivistakin. Ja ei mitään, Juhalla on hieno kynä ja näin toimittajien pitää tarkastellakin kriittisesti asioita ja sanoa silloin, kun asia on. Paikka on niin kuin kritisoida ja toki hän kiittääkin sitten, jos on niin. Just näin. Loistava juttu. On ja tosiaan niin asiansa osaava kaveri, että tavallaan niin kuin kyllä. Oli hienoa, että oli siinä mukana. Onko nyt sitten kausi paketoitu jo kokonaan vai vieläkö? Tämän kauden tiimolta riittää hommaa. No kyllä sitä häntiä vielä riittää. Et totta kai tässä vielä niin kuin osittain niin hommat jatkuu ja putsataan pöytää ja maksellaan viimeisiä laskuja ja näin poispäin mennestä kaudesta. Että kyllä sitä niin kuin hommaa silleen vielä riittää, mutta se menee aika nätisti limittää. Et totta kai kovaa vauhtia mennään jo ensi kauteen ja valmistellaan joukkuetta ja seuraa niin kuin lisenssikuntoa ja olosuhteita ja muuta viedään eteenpäin. Et kyllä tässä niin kuin, vähän niin kuin limittäin mennään niin kuin vielä viimeisiä höyryjä 2022 kaudesta kakkosesta maaliin saakka ja sitten jo kova vauhti ensi vuotta. Tuosta kaudesta, niin mikä semmoinen, jos ihan lyhyesti paketoi, mikä onnistui? No urheilullinen tulos todella tietenkin onnistui, mutta tavallaan muuten, niin kuin, jos ajatellaan uutta tekemistä, seuravetämistä, niin mikä onnistui, mikä mahdollisesti epäonnistui ja minkälaisia, semmoinen lyhyt yhteenveto. Joo, hyvä ajoitus kysymykselle, koska eilen just hallituksessa käytiin läpi näitä, niin no, urheilullinen menestys on päivänselvä asia, että se onnistui tietyllä tapaa jopa yli odotusten, että kahden vuoden projekti oli siitä, missä ja vuodessa saavutettiin, niin silloin aina niin kuin, ei välttämättä niin kuin ylitetty, että saavutettiin tavoite, mutta tuli kuitenkin tietyllä tavalla niin kuin nopeammin, kun oltiin ehkä laskettu. Ja sitten täytyy tietenkin sanoa nyt, niin kuin, tämä ei ole maksettu mainos, mutta tietenkin somepresence meillä on noussut tänä vuonna. Ei ole vaihtunut. Somepresence on noussut tänä vuonna huikeasti ja erityisesti sä oot tehnyt huikeita jälkeä siinä, että kyllä se on myöskin näkynyt ja siitä mä sanon kiitos tosi paljon, että Salpan imago ja brändi on niin kuin noussut ja se
tietoisuus siitä, mitä kaikki me tapahtuu. Sitä siinä on onnistuttu erityisesti, että meitä niin kuin ihmiset ovat ruvenneet seuraamaan todella paljon aktiivisemmin. Ja totta kai se näkyy myöskin meidän kumppanihankinnassa. Mm. Kiitos kaikille siitä, jotka myöskin meitä seuraa. Et nämä on kaksi semmoista selkeää juttua. Ja sitten ehkä niin kuin Juha Tuunaa tuosta podcastista lainatakseni, niin hän kommentoi silloin siinä alkupodcastissa, että olisi kiva, jos yksi ihminen oikeasti välittäisi, miten Salpan käy. Niin kyllä musta tuntuu ihan aidosti, vaikka on puolueinen sanomaankin, että aika iso määrä ihmisiä niin kuin on kiinnostuneita siitä, että miten Salpalle käy. Oli tällä kaudella ja on jatkossakin, että se on nähty nyt niin kuin kauden jälkeen, että tulee viestejä ja kysymyksiä, että koska tulee pelaajajulkistuksia, mitä tapahtuu ja hajoako joukkue vai jatkaako ja näin, että tosi moni on kiinnostunut. On. Että näissä me on onnistuttu, että me on onnistuttu saavuttaa semmoinen ihan uusi kiinnostuksen taso niin siellä yleisömäärissä kuin sitten niin kuin ylipäätään tässä Salpan toiminnassa, niin ne on niitä plussia. Ja sitten totta kai toisella puolella niin halutaan rakentaa semmoista niin kuin omavaraista seuraa, että tehdään vähän muutakin bisnestä tähän ympärille, joka auttaa meitä ruokkimaan tätä futista, niin siinä me ei ole vielä päästy tänä vuonna semmoiseen vauhtiin niin kuin olisi toivottu, mutta toisaalta siihen on ihan loogisia selityksiä, että tämä vauhti on aika kovaa tällä kaudella ja on sitten panostettu joukkueeseen välissä, niin kaikkeen ei aika kumminkaan riitä. Mutta. No joo, tietenkin resurssit on varmasti kans määrittää tosi paljon sitä tekemistä siinä. Määrittää joo, että se on ehkä semmoinen, missä me kokonaisuutena seurana, että ihan siis luonnollista syystä johtuen, niin ihan ei saatu resurssoitua niin voimakkaasti toimintaa kuin olisi ollut tarkoitus, mutta elämä on. Niin ja sitten pitää reagoida ja mennä sen mukaan varmasti. Kyllä. Mennään yleisökysymyksiin, niitä on itse asiassa tullut ilahduttavan paljon ja noniin. Laidasta laitaan. Ja mä meinasin laittaa nää Terolle etukäteen, mutta enpäs laittanut. Et laittanut kuitenkaan, kiitos. Enkä edes mä kävin mielessä, mutta lähdetään ihan, mä oon vähän koittanut jäsentää niitä, että ne menee niin kuin suurin piirtein. Mutta en lupaa, että olen täydellisesti onnistunut tässä. Niin ihan lähdetään nyt sitten siitä taloudesta, että miten iso harppaus taloudellisesti nousu ykkösen on, että riittääkö Hauis? On se iso, että niin kuin mä tuossa taisin Salkkariin silloin kommentoida nousujuhlien päätteeksi, että varmaan semmoinen 100 000 tarvitsisi niin kuin lisää rahaa keksiä ja tuoda sisään, että pystytään olemaan ykkösessä niin kuin aidosti kilpailukykyinen. Ei tietenkään tavoitella kuuta taivalta, mutta halutaan, että ei sinne mennä vaan niin kuin selviytymään. On se iso harppaus, että jokainen voi kuvitella, että kyllä se 100 000 pääosin pitää niin kuin kerätä markkinasta tavalla tai toisella. Niin prosentuaalisesti se on aika huima harppaus. On, että jos meillä semmoinen 180 tänä vuonna oli budjetti, niin sen kun lähdet satku päälle, niin on siinä tekemistä. Totta kai sitä ei tarvitse olla heti kerrallaan niin vuodenvaihteessa niin ykköskappi alkaa, niin tarvitsee olla niin kuin kaikki raha kasassa, mutta on tekemistä, mutta onhan meillä suunnitelma ollut siihen koko ajan, miten se kasataan. Mutta rehellinen vastaus siihen, että harppaus on iso, pläni on ollut, että nyt meidän täytyy vain toteuttaa se suunnitelma. Niin. Ei se sen kummempaa. Sanoista tekoihin. No niin kuin tänäkin vuonna. Kyllä. Nyt meidän täytyy vain juosta kahta kertaa lujempaa. Joo, jopa Jussin ei tarvitse juosta. Mä en kahta ei anneta kertaa. Jussille armoa. Sitten tuossa tavallaan liittyen tähän, niin millaisena sä näet ykkösen? Ykkönen on, jotkut on tässä on monien kanssa puhunut tästä kanssa ja kauden mittaan ja jälkeen, niin tavallaan ykkönenhan on niin kuin tosi raaka sarja niin kuin taloudellisesti ja tietyn tapaa näkyvyyden siis ja kilpailun. Ja se on tosi raaka sarja. Joo, se on raaka sarja, että niin jos ajatellaan näin, yksi sponsori tuossa kysyy, kun tapasin tällä viikolla, niin kysyi sitä, että no, paljon te saatte nyt rahaa, kun te nousette ykköseen, niin mä sanoin, että ainoa semmoinen niin pieni tulolähde on tietyt, niin kuin, tietyt tulot siitä televisioinnista, mutta se on tosi pientä loppujen lopuksi, niin kuin, että sillä ei paljon niin kuin, joukkoita rakennella, ja, mutta mä sanoin, että loppubudjetti pitää niin kuin, kerätä sitten muualta, niin hän oli vähän ihmeessä, että oikeasti. Et joo, se on sillä tavalla raaka sarja, että kulut nousee tosi voimakkaasti matkustukseen, lääkärin tarkastuksiin, tämmöisiin tiettyihin pakollisiin liittyen. Mutta sitten taas mä jotenkin niin kuin itse vierastan sitä negatiivisuutta ykkösen ympärillä, että kaikki sanoo aina, että se on tosi paska sarja, että Veikkausliigan kulut ja näkyvyys huonoja, että äkkiä pois sieltä suuntaan tai toiseen. Se on Suomen 4. seuratun palloilusarja kuitenkin. Kyllä. Näkyy ruudus valtakunnallisesti ja siellä on tosi hienoja joukkueita, entisiä Veikkausliigajoukkueita, nousijoukkueita. On perinteikkäitä joukkueita mukana. On ja sitten se, että se on niin kuin tosi makea näyttöpaikka erityisesti nuorille pelaajille tai semmoista uutta nousua hakeville. Että en mä oikein jaksa suhtautua hirveän negatiivisesti. Mun mielestä se on hieno sarja. Siinä on hieno, että ajatellaan näin, että jos sanotaan, että siinä on Veikkausliigan kulut, niin pitäähän sun Veikkausliigassakin selvitä. Joo, ei se niin kuin sponsorijutut, niiden hakeminen on tietenkin haastavampaa kuin oltaisiin liigassa, mutta en mä tiedä, sitten pitää lähteä vaan katsoa, että se on mitä se on ja siellä on haluttu olla ja miksi siitä pitäisi itkeä. Nimenomaan, positiivinen asiahan se vaan on ja
joka sarjassahan tämä sama toistuu. No ehkä eri tasoilla vaan sitten tavallaan, mutta on se sitten kakkonen tai ykkönen tai veikkausliiga tai mikä vaan, niin juu. Tavallaan se sama asia. Niin, tähän mä heittäisin, mä pitää katsoa Suomifutista, ja siinä on omat mahtavat juttuunsa, mutta se, että jossakin Briteissä Championship on tosi suosittu ja ihan yhtä raaka sarja, että tiput sinne, niin tulot tippuu, mutta siellä niin kuin kumminkin se on yksi seuratuimpia sarjoja maailmassa. Että mun mielestä ykkönen on hieno sarja, että sä oot sen liigan kynnyksellä, ja sun pitää kumminkin tehdä tosi ammattimaisesti hommia, että se on tavallaan niin kuin hauskaa, että sä oot eteisessä. Mutta sen ei ihan vielä tarvitse astua porstua, mutta sä saat pikkasen, niin kuin, en tosiaan harjoitella, mutta you know what I mean. Joo, että nimenomaan ja rakentaa sitä tavallaan sitä kokonaisuutta ja konseptia. Kyllä se täytyy siihen niin kuin saada sopimaan. Kyllä. Sitten tämmöinen kysymys, mä luulen, että tarkoittaa, oli, että kolme suurinta asiaa, jotka vaatii vahvistusta. Et nyt ei varmaan puhuta, niin kuin, mä ymmärsin tältä kysyjältä, että ei puhuta kentällä tapahtuvista, vaan nimenomaan niin kuin kentän ulkopuolisista asioista. Okay. Joo. No jos katsotaan ulkopuolista tapahtumista, niin kyllähän selkeä yksi, mitä tarvitaan vahvistusta, niin on tietenkin nämä niin kuin taustaresurssit, että meillä on kuitenkin silti vielä niin kuin pienehköt resurssit käytössä siihen niin kuin ihan yksinkertaisesti niin kuin yhteistyökumppaneiden kontaktoimiseen, heidän kanssa yhteistyön tekemiseen ja sen arjen elämiseen, että se on se, mitä pitää ehdottomasti niin kuin vahvistaa. Ja toinen asia on sitten se, että kyllä meidän täytyy näitä niin kuin yhteistyöpalveluita niin kuin pystyä tuottamaan. Et eka vuonna ei päästy vielä ihan siihen, että tuotetaan uusia palveluita. Niin niitä tullaan tekemään nyt toisena vuonna vahvemmin, eli pointti on se, että meidän täytyy yhteistyökumppanille pystyä tuottamaan muutakin kuin sitä näkyvyyttä ja perinteistä niin kuin sponsorointi. Joo, jotain lisäarvoa, mitä niin, tavallaan siihen. Niin, että se lisäarvo. Annan esimerkin siitä, että nyt kun mä kierrän paljon kumppaneita, niin mä aina keskustelen heidän kanssa about puoli tuntia, että no mikä se heidän business on ja mitä he tavoittelee, niin meidän pitää jotenkin pystyä auttamaan heitä niissä heidän tavoitteissa. Se tuo meille sen haasteen, että meidän pitää tietyllä tavalla vähän niin kuin räätälöidä sitä palvelua. Ja sekin toki vaatii resursseja, että myynti ja yhteistyökumppani siihen arkeen resurssia, sitten näitä niin kuin palveluiden tuottamiseen, niin kuin, koska nämä kaksi asiaa tuottaa sinne futispuolelle sitten sitä niin kuin rahaa kyllästi. Ja sitten kolmas iso asia, mikä pitää niin kuin kehittyä ja muuttua, niin on kyllä sitten niin kuin tietenkin meidän olosuhteet ja se ottelutapahtuman pitää kehittyä. Että otetaan tähän väliin. Seuraava kysymys menee nimenomaan just siihen. Tämä on nyt lähdetty, hommat on tullut Salosta kysymys, että Salossa on melko huonot olosuhteet yleisö ajatellen. Miten tämä on otettu huomioon tavallaan tulevaa ajatellen ja yleisöpalveluita ja onko suunnitelmia millaisia, miten, millä aikataululla ja lisenssiin liittyen kanssa tavallaan? Joo, osahan tulee lisenssin vaatimuksia tietenkin annettuna, että on niin kuin pakkokin tehdä, mutta siitä huolimatta niin mun mielestä kysymys ei ole mitenkään niin kuin hirveän negatiivinen. Et fakta on se, että meillä on osa jutusta tosi hyviä. Joo. Hieno kiva pääkatsomo, siinä on sinänsä pääosin hyvä olleessa, että istuu ihan eturivillä vesisateella, mutta siihen oli just tulemassa, että niiden täytyy parantua, että kyllä se tälläkin kaudella nähtiin, että jos meillä oli 500-600 henkeä siellä, niin jonot aika pitkät kahvioihin, WC-tiloihin, tämän tyyppisesti, eli se mitä tulee tapahtumaan jo ensi kaudelle on se, että meillä tulee lisää katettua katsomotilaa, toiselle puolelle aurinkokatsomoa, että saadaan se niin kuin lisenssivaatimusten mukainen vähintään 500 katettua istumapaikkaa. Sitä keskustellaan kaupungin kanssa, kaupunki pistää siinä varmasti niin kuin itsensä likoa, että saa sen toteutettua, eli sitä katsomokapasiteettia parannetaan. Sitten meillä tulee anniskelualueita useampi nyt sitten niin kuin molemmille puolille kenttää, että asiakkaat ei tarvitse niin paljon liikkua. Ihan siis vaan yksinkertaisesti panostaa lisää näihin tämmöisiin siihen, että kun sä tuut portista sisään, alkaa lipunmyynnistä, niin kaikki sujuu mahdollisimman jouhevasti, ei tarvitse jonottaa, odottaa. Ja sitten toisaalta myöskin se vartin myynti, joka siinä välissä on mahdollisimman tehokas. Tuohon liittyen oli kanssa tavallaan, että onko tulossa, nyt oli jo mahdollisuus ostaa Ticketmasterilla, mutta sitä harvat loppujen lopuksi taisi käyttää, mutta esimerkiksi tavallaan, että tuleeko ennakkolipuosto neille oma kaistansa ja tämän tyyppisiä on kanssa kysymys just. Joo, kyllä me näitä just niin kuin mietitään, että Ticketmasteria käytettiin kohtuullisen vähän, mutta totta kai se on myöskin uusi juttu, että ja sitä pitää myöskin markkinoida voimakkaammin, että semmoinen olemassa on. Ticketmasterin ideatus on totta kai sekin, että me nähdään vähän ennakoida, että paljonko porukkaa tulee, mutta myöskin juurikin se, että kun sä oot ostanut ennakkoa, niin me pystyttäisiin ensi kaudella tulee olemaan vaikka useampi lippuluukku, että todennäköisesti yksi niin kuin pyhitetään kausikorttilaisille ennakkolippulaisille, että ei muuta kuin tervetuloa kävelle sisään. Just tämmöistä, joo. Että näitä mietitään, että se, että sä ostat vaikka kausikortin, niin oot meille totta kai sillä tapaa arvokas, että me tiedetään, että saadaan totta kai kerralla rahaakin, niin halutaan myöskin palkita siitä, että ei tarvitse niin kuin jonotella niinkään paljon kuin tänä vuonna ehkä joskus joutui. Niin kaikkia tällaisia mietitään, että miten sun olisi mahdollisimman helppo ja nopea tulla ja viihtyä siellä tapahtumassa. Ja totta kai sitten myöskin
ruokatarjontaa laajennetaan, juomatarjontaa laajennetaan, mietitään viinibaaria, tämän tyyppisiä, mitä että saisi vähän niin kuin muutakin kuin sitä perinteistä olutta, joka toki tekee hyvin kauppas. Kyllä. Joo, kuulostaa hyvältä. Minkälaisiin tavoitteisiin ensi kauteen urheilullisesti ja ei nyt ehkä taloudellisesti, ehkä nimenomaan just urheilullisesti ja sitten on ihmisiä kanssa kiinnostaa, että mikä on tavallaan just, joo, nyt oli sen 414, kun oli lopullinen. 422 oli lopullinen yleisömäärä, mikä on niin kuin huikea kohennus, niin mitä odotetaan? Paljonko siihen halutaan lisää? Miten sitä lähdetään rakentamaan? Joo, no varmaan työluku sellainen niin kuin yleisökeskiarvo osalta, että jos se olisi niin kuin 600 plus, niin kuin on semmoinen realistinen, että niin kuin sitä varmaan, sitten se menee varmaan sitten niin kuin heilahtelee toki matseittain ja keleistä riippuen, mutta että 600 yli menevä keskiarvo on selkeä tavoite yleisökeskiarvona, ja johtuu jo sitäkin, että minkälaista niin kuin istumakapasiteettia sinne tehdään ja näin poispäin. Ja sitten urheilustavoitteista toki täytyy sitten niinku päävalmentaja kysyä, mutta totta kai myönnä... Joo, Tero tulee, otan Suomeran kanssa erikseen vielä, mutta totta kai. Mutta siis sanotaanko näin, että me tiedetään, että se on silleen se on raakasarja, että 3 putoaa 12. Joo, uudistus vaikuttaa vielä sitten tähän. Joo. Että tavallaan... Et neljäsosa joukkueesta lähtee niinku häippäsemään, että ihan minimihän on ollut tietenkin 9 joukossa, mutta niinku ihanne maailmassa me olisimme niin kuin tulevan kauden niin kuin Järvenpää, että he olivat tavallaan niin kuin aika pienilläkin budjetilla siellä niin kuin top 6:ssa muistaakseni niin, tai jotenkin huitteilla. Aika lähellä jopa oli, että ei olisi päässyt karsintoihin, veikkausliigakarsintoihin. Kyllä. Kyllä me niin kuin lähdetään sinne niin kuin sarjan puolen väliin ja tavoittelemaan, se on varmaan se niin kuin minimitavoite. Että ei me nyt ihan vaan selviytymistä, että joku todellakaan haluta lähteä, eikä me tämän kauden joukkuekin rakennettiin sillä tavalla, että siitä pystyy iso runko jatkaan ensi kaudella ja pystyy pelaamaan ykköstä historian huomioon ottaen, niin kyllä me lähdetään sinne niin kuin hakemaan uskottavaa sijoitusta. Nyt kun sivusit, niin mä hyppään, tuolla oli yksi kysymys just nimenomaan tähän, että realistisesti tavallaan tämän kauden joukkueesta, niin miten osa, tämä on pariosainen kysymys tulee, eli miten iso osa pystyisi pelaamaan ykkösessä tai pystyy pelaamaan isoja minuutteja jopa aloittavassa roolissa? No, karkeasti ei nyt tarvii luetella nimiä tai mitään sen kummempaa, mutta tavallaan karkeasti niin kuin ajatuksena. Jos ajatellaan näin, että yleensä niin kuin pelipäivän nimetään se 18 pelaajan lista kaiken kaikkiaan, niin sanotaanko, että kyllä varmaan niin kuin 2/3 sitten on niin kuin, täytyykin olla semmoinen, joka pystyy pelaamaan ykkösessä olemaan niin kuin semmoisessa keskeisessä roolissa, että lähtökohtaisesti pelaa sitä niin kuin avauksen paikasta. Että ainahan joukkueesta vaihtuu keskimäärin niin kuin 30-40% jopa niin kuin me halutaan, että se olisi mahdollisimman pieni, mutta kyllä varmaan niin kuin realismi on se, että semmoinen niin kuin 2/3 on sellaisia, jotka niin kuin lähtökohtaisesti on ollut papereissa, että noin niin kuin jatkaa meillä ja ei ne jatkaisi meillä, jos ei me nähtäisi, että ne pystyisi taistelemaan ykkösen pelipäin. Niin, no totta kai, joo. Sitten tähän liittyen, että tullaan näihin pelaajistosta vielä puhumaan tai kysymyksiin, mutta 12 pelaajasopimus taitaa olla kasassa, ainakin eri lähteiden mukaan. Joo, nyt täällä 14. 14 nyt, joo. Niin koska näiden kanssa, millä aikataululla näitä tippuu ulos tai tiedotetaan? Joo, varmaan tietenkin tässä yksittäisiä tippuu matkan varrella, koska meillä oli se, että kausi päätökseen ja pelaajat käy vähän vielä ulkomaillakin siinä keskenänsä ja näin, ja sitten ruvetaan keskustelemaan just niin kuin tällä viikolla nyt, on käynyt valmennuskeskustelua niin kuin viime kauden joukkueen kanssa, niiden kanssa, joilla sopimukset on päättyneet. Joo. Että haluttiin rauhoittaa sinne, että ensin kausi loppuun, sit saa kukainenkin vetää vähän happea ja nähdä vähän läheisiäkin. Niin nyt on keskusteltu, eli varmaan tässä niin kuin marraskuun lopun aikana tippuu yksittäisiä niitä keskusteluja sitä mukaan saada käytyä. Mutta sitten isoa roolia näyttelee niin kuin uusien hankintojen osalta se, että meillä 19. ja 20. päivä on tämän training campi, missä on sekä nykysopimuspelaajia että vanhaa pelaajistoa ja testipelaajia. Ja toinen training campi on 3. ja 4. joulukuuta, niin näiden jälkeisenä aikana varmaan aika lailla sitten rupeaa niin kuin tippumaan tietoa, että kenen kanssa niin kuin uusia pelaajia tulee. Tuleeko kaikki uudet ton kautta vai onko oletettavissa tavallaan vielä alkuvuodesta lisää? Ei varmaan ihan kaikki. Runko vahvasti, niin runko, noitten jälkeen kasassa. Kyllä me pyritään siihen, että noitteillakin on runko kasassa ja totta kai niistä viikonloppujen jälkeen voi olla pidempiä treenijaksoja meidän kanssa vielä jollain pelaajilla, nähdään tarkemmin. Joo. Mutta siis pointti perustuu oikeastaan siihen lähtökohtaan, että miten joukkue kasataan, että me halutaan nähdä kaikki pelaajat livenä. Mm. Se ei tarkoita sitä, että se on välttämättä jokaisen kohdalla semmoinen tryout, että osaksi pelata futista tietenkään, vaan mutta pointti on se, että me halutaan nähdä livenä yhtäkään yhdeltä videon tai statsien perusteella, koska me halutaan myöskin tutustua pelaajiin näin ja antaa myöskin pelaajalle se lähtökohta, että hei, kato mihin sä oot tulos, kohtaaks arvomaailmat, mikä on se niin kuin joukkueen ajatus ja idea, että oikeasti molemmat osapuolet on varmoja, että
on kiva mennä naimisiin keskenään. Joo, juttelin tuossa Suomperän kanssa tuossa viikonloppuna. Mun mielestä aika hieno periaate. Tiedän, että tavallaan varmaan joillekin pelaajille se voi olla vähän uuttakin, mutta mun mielestä niin kuin loistava juttu, että puolin ja toisin tiedetään, että hei, tämä on niin kuin tässä. Tuleeko tästä jotain vai niin, ei? On se siis joo, ja se on ollut joillekin pelaajille ja joillekin agenteille niin kuin sinne uusi juttu, että en mä lähetä mun pelaajia mihinkään tryoutille. Mä oon sanottu, että ei kyse ole perinteisestä tryoutista välttämättä, jos tatsit on kunnossa, mutta että sä rupeat seurustelemaankaan ilman, että sä niin niin, oikeasti niin, näet, että sä meet treffeille ja näin poispäin. Että, ja sitten pointti on ehkä juurikin se, että me halutaan myöskin niin kuin tuntea se pelaaja ihmisenä, että mitä se ajattelee. Ja se myöskin ymmärtää niin kuin face to face, että mitä me ajatellaan, mitä me vaaditaan, onko arvomaailma yhteinen, koska siitähän se kemia syntyy on sitten. Nimenomaan. Ja näkee paikat, näkee koko niin kuin staffin ja kaikki ja tavallaan, että siitä sitten lähtee. Et mä sanon niin kuin näin, että jos joku hakee työpaikkaa, niin todennäköisesti säkin haluat nähdä niin kuin haastattelussa myöskin kysellä vähän yrityksestä tarkemmin ja tutustua ennen kuin sä teet päätöksen, eikä niin, että sä pistät nimen lappuun ja sitten sä menet katsoa, että okei, minkälainen mesta tämä on. Niin. Joo, just näin. Koska mä sanon senkin, että ei mekään olla välttämättä oikea paikka kaikille pelaajille, sen täytyy matsata. Mielestäni on hyvä tiedostaa. Joo. Tähän liittyen, niin onko kova veto? Viime kaudella oli kova veto ja mä oon ymmärtänyt, että edelleen niin kuin yhteydenottoja tulee paljon. Salpa Salo, kiinnostaa. Kiinnostaa joo, totta kai siis niin kuin kaikkihan varoitteli sitä, että kun ykkösen nousutte, niin sitten pelaaja tarjotaan huomattavasti enemmän ja meillä oli hyvä niin kuin vetovoima jo niin kuin tuohon kakkoseen, mutta kyllä nyt onhan se räjähtänyt, joka aamu kun herää, niin puhelin on täynnä tietenkin niin kuin WhatsApp-viestejä Brasiliasta ja Afrikasta ja ympäri näin poispäin ja tietenkin Suomestakin, ja on niin kuin vetovoima on. Joo. Ja hyviäkin pelaajia, siis tarkoitan sillä tavalla hyviä pelaajia, että on liigakokemusta tai ulkomailta tai ykköstä ja kokemusta, että kyllä huomaa, että ehkä juuri näistä, kun kysyit alussa, että missä on onnistuttu, niin huomaa että pelaajien palautteesta, että ne on niin kuin, että hei, mä seurasin teidän menoa viime kaudella somesta ja tarinaa ja näin, nyt kuuntelin podcastia, että hei, mä haluan tulla teille, pääseekö mä näytille. Ja semmoisiakin pelaajia, joilla on kovat statsit jo. Että... No mutta onhan loistava tilanne. Tavallaan tietenkin pitää löytää sitten oikeat sieltä. Joo, kyllä, juuri näin. Onko tuohon liittyen, itse asiassa olikin tullut, just oli tuossa joku pohtinut, että tuleeko kasvaa? Minkälainen rakennejoukkueeseen tavallaan ikärakenne kautta just, että tuleeko ulkomailta vahvistuksia enemmän kuin tällä kaudella? Alkukaudestahan oli ja sitten ei ollut yhtään ja sitten Michael tuli. Että tavallaan onko, vai mikä on lähtökohta tavallaan? Ajatteletteko tältä kantilta vai miltä kantilta? Meillä on sama periaate kuin tähänkin kauteen oltiin lähdettäessä. Eli ensin katsotaan salolaiset tai salolaislähtöiset pelaajat, nouseeko omista ringeistä semmoinen, joka oikeasti pystyy taistelemaan paikasta. Tai onko ulkopuolella joku salolaislähtö, niin jos ei siitä löytää, sanotaan, että kun se ämpäri on kaluttu, niin sitten mennään kotimaisiin pelaajiin, jotka pystyy oikeasti olemaan niin ykkösessä avauskokoopanon pelaajia. Ja sitten kun se ämpäri on kaluttu, niin sitten katsotaan ulkomailta. Niin. Että se on tavallaan semmoinen. Varsijärjestys on tämä. Totta kai, jos siis ulkomailta tarjotaan ihan ylikyläukkoa ja se on järkevä paketti, niin semmoinenkin vetää yleisöä ja kiinnostaa kaikkia, niin kyllä me sitä harkitaan, mutta lähtökohtaisesti meillä on aika tarkka formula pelipaikoittain, tietty pelaajaprofiili, kortit, statsit, minkä mukaan me lyödään sinne ensin kotimaiset vaihtoehdot, ja sitten jos ei siitä löydy, niin sitten lähdetään katsomaan ulkoa. Eli ei tule yksilöä, jonka ympärillä rakennetaan joukkue, vaan rakennetaan niin joukkue. Just toisinpäin. Sitten kuulostaa mun mielestä hyvältä, ja tavallaan ehkä mitä tälläkin kaudella ja mitä on oppinut tätä ajatusmaailmaa ihan mallia tässä niin kuin nähnyt ja muuta, niin uskon, että toimii ja pelaajat pitää kanssa. Kyllä. Koska joukkueesta on valmis? Onko se ikinä valmis? Pääpiirteittäin? Tai niin kuin tavallaan, millä lähdetään sitten niin kuin silloin, kun runkosarja starttaa? Niin. No pääpiirteittäin haluttaisiin, että joukkue olisi valmis siihen mennessä, kun ykköskappi alkaa tammikuun 20. päivä, kun se oli ensimmäinen pelipäivä varmaan suurin piirtein. Pääpiirteittäin. Siellä tulee varmaan olemaan vielä testipelaajia, siellä saa kahta testipelaajaa käyttää ykköskapissa, mutta helmikuun aikana viimeistään. Okei, no niin. Aika pian loppujen lopuksi. Aika pian kuitenkin loppujen lopuksi, joo. Mitkä on seuran kahden vuoden tavoitteet ja näkemys niin kuin tavallaan urheilullisesti sekä sitten varmasti niin kuin kentän ulkopuolella? No kyllähän ensimmäinen urheilullinen näkökulma on niin kuin vakiinnuttaa paikka siellä ykkösessä. Et kyllä siinäkin tekemistä piisaa, ja koska fakta on se, että ei tietenkään haluta pudota, mutta toisaalta ei ole niin kuin mitään järkeä tavoitella välttämättä nousujakaan, että kyllä me niin kuin pitkällä siintää, niin varmasti me halutaan ykkösen niin kuin ikuisesti jäädä, mutta että se, että realismi kahden vuoden aikana olisi kiva vakiinnuttaa paikka siellä ykkösessä ja kasvattaa se organisaatio semmoiseksi ja just tämä taustapuoli niin kuin ajatuksen mukaiseksi, että seura rupeaa toimimaan ikään kuin vähän itsenäisesti ja laajentumaan siinä taustalla niin kuin uusi liiketoiminto ja näin poispäin, että
Et sillä tavalla niin kuin mä sanoisin, että mitään ihmeellistä me ei tavoitella kahden vuoden aikana, vaan pyritään vaan niihin tavoitteisiin, mitä oli jo viime vuoden syksyllä. Joo. Mutta että jos urheilulliset, mikä varmaan eniten kiinnostaa ihmisiä, niin kyllä me nähdään, että ykkösessä paikan niin kuin vakiinnuttaminen on se meidän juttu, että ei tapahdu sitä, minkä takia palloliitto osittain uudistuksenkin teki, että ykkösestä liikaa vaihtuu joukkue, eli tippuu pois suomeksi sanottuna. Pakko tuota uudistusta kommentoida, tai siis tätä vaihtuvuotta. Mun mielestä se on, no ei mennä siihen sen enempää, mutta mun mielestä on hauskaa, että on luotu sarja, josta on mahdollisuus kahden nousta ja joka tapauksessa kolme aina putoo. Ja sitten ajatellaan, että miksi vaihtuvuus on niin suurta. Juu. Jätän tämän vain tähän. Kyllä. Mutta, no comment. Niin, pelaako Salpa 20-luvulla Veikkausliigassa, jos sanot, että ei ole nyt niinku mitään niinku kiirettä mihinkään, eikä varmaan realististakaan tietoa se, mutta 20-luvulla? Toivottavasti. Kyllä se, mun mielestä se on, nyt mä tiedän, että suuruuden hulluutta on niinku maailmassa liikkeellä, mutta mä sanoisin näin, että kaupunkina, yrityselämän puolesta, seurana niin kuin seuran suuruudeltaan, ja jos me tehdään kaikki suunnitelmat mukaan, onnistutaan niissä 89%, niin meillä on kaikki mahdollisuudet pelata sitä, koska on paljon pienempiäkin paikkakuntia. On, niin, on jos on pelattu ja pelataankin ehkä liikaa vielä, niin en näe mitenkään mahdottomana, mutta se vaatii kyllä meiltä niin kuin onnistumista niin kuin pelaajarekrytoinnissa. Se vaatii sitä, että Salon seutu haluaa myöskin kokonaan, ettei vaan me seuraväkenä haluta sitä, vaan me niin kuin kaupunki ja yritykset näkee, että siitä on hyötyä, että koko Salon seutu on jalkapallossakin pääsarjatasolla, että jos miettii, että jos siellä on koripallo, lentopallo naisissa ja sitten olisi futis, niin kolme lajia pääsarjassa niin kuin Salossa, niin se on aika mieletön urheilukaupungin statuksen. On, että urheilukaupunkihan Salo toki on. Mutta totta kai. Entisestään. Nimenomaan ja kasvaa vaan, mutta totta kai Veikkausliiga on kuitenkin niin kuin, no, Suomen toiseksi suurin sarja. On, ja se on taas ihan, niinku, ihan niinku eri different ball game, että mut onhan esimerkkejä, mutta totta kai joku Haka esimerkiksi Valkeakoskella, niin siellä on niinku tosi pitkät perinteet siinä jalkapallossa. Ja, mutta jos ajattelee kaupungin kokoa ja muuta, mutta se elää sitä jalkapalloa. Se elää jalkapalloa, mutta niin kuin mä sanoin, että kyllä sitä pitää tavoitella. Että ei olisi mitään järkeä sanoa, että nyt mä päästy ykköseen, että me ollaan ikuisesti ykkösessä. Tässä ollaan 20 vuotta. Niin kuin. Joo, ei että koska sitten taas niin kuin sillä tavalla on realismi, että me pystytään olemaan korkeammalla, mutta aikaa se vaatii, että kyllä sinne pitää niin kuin olla niin kuin ihan eri lailla valmis. Että joo, se ei ole varmastikaan se, siis, tai ei todellakaan ole se sarja, missä voi lähteä kokeilemaan vähän. Ei, se on, ei. Se on niin sitten tullaan lujaa alas, sitten voi käydä niin kuin ropsille tyyppiä. Sitten käy tosi huono, niin sehän siinä just on, että sitten käy huonosti. Se pohja pitää olla vakaa. Viimeinen kysymys. Tämä oli ihan itse asiassa hauska, oli nostettu esiin, että huomaa siitä, että ihmiset välittää ja seuraa. Mihin jäi toimitusjohtajan kuukausittainen katsaus tällä kaudella? Onko tarkoitus tehdä tällaista jatkossa? Ai. Mutta tämä kertoo välittämisestä. Loistava palaute. Loistava. Kiitos, kuka ikinä laittoikaa kysymyksen. Niin hyvä kysymys ja ihan ansaittu puukko. Tunnen piston sydämessäni. Rehellisesti sanottuna se jäi niin kuin jalkoihin siinä, että mehän tehtiin sitä Holmin Villen kanssa tuossa silloin alkukaudesta, ja itse asiassa Villen kanssa meillä oli tuossa kirjeenvaihto, että nyt tämä täytyy herättää uudelleen, että pikkasen liikaa taukoa, mutta suomeksi sanottuna kyllä se sitten tuo loppukausi, me tehtiin taustalla aika paljon niin kuin muuta duunia, ja itse oli tosi paljon operatiivista touhussa mukana, niin ja sitten täytyy tietenkin tehdä töitä, josta saa rahaakin, kyllä se jäi niin kuin kiireen jalkoihin, mutta ihan ollaan jatkamassa konseptia ja ollaan miettimässä just siihen, ja mielellään kuultaisiin, että mitä siellä pitäisi niin kuin jatkossa käydä läpi, että nythän me on niin kuin saatu toki sinne jotain ideoita, ajatuksia, mutta niin perinteinen tekosyy, että oli niin hoppo, ettei keretty pitää mukamassa online mittelöitä sitä aiheesta. Näinhän se usein on, mutta on tosi hyvä, ja siis tosiaan, ei kun ehdotuksia, kysymyksiä sisällöistä varmasti, niin kuin, että mitä, joo, mitä niin, käsitellään, että avoimesti ja eteenpäinkin. Kyllä, että niin kuin näin mennään. Hei, tämä oli tosissaan niin kuin oikeastikin viimeinen kysymys. Me hittin kaikki käymään. Pajatso tyhjä. Pajatso tuli tyhjäksi ja varmaan olisi paljon vielä. Itsellä on paljon vielä, mutta säästetään ne sitten ensi kertaa. Yes. Ja ei muuta kuin hyvää syksyä jatkoa ja hetkinen, treenit alkaa ensi viikolla ja onko treeninkämppikin on jo sitten niin, treenit alkaa kahden viikon päästä. Nyt on perjantai, niin treenit alkaa maanantaina. Ja sitten ensi viikko. Hetkinen. Joo, viikon päästä lauantaina. Jotkut on ehkä huomannut, että päivämäärät ei ole mun paras vahvuus. viikon päästä treeninkämpään, mutta eikö ollut niin, että niin, totta kai, jos haluaa tulla seuraamaan, niin sinne. Treeninkämpi 19.–20. päivä marraskuuta on siis tosiaan Salon urheilupuistossa Tekonurmella. On ehdottomasti kaikille avoin, sinne saa tulla vaklaamaan ja kuvaamaan ja seuraamaan reenejä ja katsoa, että
ketä kasvua siellä näkyy, näkyy niin kuin, jotka haluaa tulla, on kiinnostunut tulee Salpaan, niin ehdottomasti se on läpinäkyvää, että sinne vaan katsoo ja toki moikkaa sitten niin kuin nykyisiä vanhoja pelaajia. Joo, ja saa tulla varmasti sua moikkaa ja mua voi tulla moikkaamaan, jos on ajatuksia sisällöistä tai jotain muuta. Ei muuta kuin niin. Vetää hihasta vaan, niin kyllä juttu riittää. Just näin, hyvä. Yes. Ei mitään, kiitos. Kiitoksia. Kiitos.